Ja sitten liikkeelle uudella mielenkiintoisella Volvo XC40. Vaikka tämä nyt on tietenkään maailmanmallistossa se kaikista uusin tuote, niin tämä on kuitenkin semmoinen, josta ei kartelvis, jos vielä ole ollut tarinaa, vaikka kyllä ajoin tämän auton keväällä 2018. Tosin eri moottorilla ja eri varustetasolla ja tietysti eri värillä erinäköisenä. Ja ajoin myös siinä kohti sitten XC60 vertailuna ja kuvasin ne autot samaan aikaan. Ja siitä voisi ihan muutaman sanan tässäkin puhua siitä kokemuksesta, mutta siitä nyt sitten jossain vaiheessa kyllä ihan leikkaan kunnon jutun myöskin. Mutta nyt ennen kaikkea tästä XC40, joka on T3 ja business varusteltu. Eli semmoinen paketti, joka on rakennettu maahantuojan toimesta, jota oletetaan, että ihmiset, joilla on tietty raja, tietty niin kuin raha tavallaan käytettävissä siihen työsuhdeautoon, niin tämä on olettavasti semmoinen, jota sitten otetaan ja halutaan ne varusteet, että tässä on ne varusteet nyt sitten mukana. Ja mitä nyt täällä sitten semmoista oleellista on, no kaistavahti on tutkalla toimiva vakionopeiden säädin, on automaattivaihde, on 163 heppainen bensaturbo T3, on navigaattoria, tämä ruutu taitaa näissä Volvoissa olla vakiona. Katsotaan nyt, että mistä se navigaattori nyt sitten löytyykään. Ylismäentie tuolla noin. Joo, kyllä se navigaattorikin löytyy. Joo, mutta siis sanotaan, että sellainen kuin järkevän hintainen paketti. Tässä nyt jonkun verran on sit lisävarusteita vielä. Ja näin ollen, niin se hinta nousee sitten näiden lisävarusteineen, niin sinne 46 000. Mä voisin melkein tuohon YouTube-videon descriptioniin heittää noi varustelistaukset tuolta. Tai sitten linkin PDF-tiedosto, johon voisin laittaa tuon Kaara-television saitille sitten, että sen voi katsoa ne, jotka haluaa niin tietää tämän, mitä niin sanotusti tämä auto on syönyt. Mut joo, on kiva laittaa tämä XC40. Mä silloin, se oli itse asiassa puoli vuotta aiemmin, mä ajoin XC60, eli 2017 vuoden lopulla tai syksyllä. Ja silloin sitä pohdin, että onko tässä nyt sitten se niin paras kautta aikojen paras Volvo. Siltä se tuntui silloin. Toisaalta XC90 oli ihan valtava parannus siihen ensimmäiseen sukupolveen, niin tämä nykyinen. Ja tykkäsin siitä valtavasti, mutta sitten XC60, niin sitten ehkä se, että se on vähän kompaktimpi ja sitä kautta vähän parempi ajaa, niin oli kyllä fantastisen tuntunut. Mutta sitten tuli tämä XC40, okei, no onhan tämä niinku pienempi, mutta se ero itse asiassa se XC60 niin oli yllättävän pieni, kun nämä vierekkään niinku vertailin nämä kaksi autoa. Ja sitten kun tässä on semmoista niinku maasturimaisempaa tunnelmaa, jonka ehkä sitten se negatiivisin puoli niinku itse ajatellen on se, että vaikka istutaan korkealla maasturimainen, niin tässä on myös tämä niin maasturimainen ajoasento, joka tarkoittaa sitä, että jalka on aika koukussa. Et meidän pitää niin kuin ehkä niin kuin tavanomaista vähän kauempana istuuta, että mulla ei ole niin 90 asteen kulmassa toi polvi, koska mulla onko sitten vanha jääkiekkoilijan vaivoja vai jotain muuta, no on leikattukin tämä polvi, mutta ei mitenkään isosti kierukkaa korjattu molemmista polvista, toiselta ulkoa, toiselta vasemmalta tai niin kuin sisäpuolelta. Mutta just tämä niin kuin vuonna 1993 operoitua polvea, niin rupeaa kolottaa aika nopeasti autossa, jossa on liian niin jyrkä tuo kulma. Se vaivaisi vähän näitä niin kuin tila-autoja ja se vaivaa jonkun verran osaa sitimaastuneita. Hyvä esimerkki siitä, jos haluat tietää, että mitä se sitten tarkoittaa niin kuin toiseen suuntaan. Sitten kun jalka on aika suorassa ja mennään henkilöautomaiseen ajoasentoon tila-autossa, niin kannattaa ajaa toi, se on niin kakkossukupolven A-sarjan Mercedes. Se oli se ykkösessäkin, mutta kakkonen, niin se on kuitenkin niin kuin selvästi parempi autona kuin ykkössukupolven A-sarja, joka oli kuuluisa siitä hirvi-testin kaatumisesta. Ja sitten tuli ESC, eli ajovakainen valintajärjestelmän vakioksi ja näin poispäin. Mutta kakkossukupolvi oli, siinä oli tehty asiat hyviä, se on oikeasti kiva auto ajaa, hyvä auto ajaa. Ja siinä se ajoasento sen sandwich-pohjarakenteen takia, joka on siis tämmöinen tuplatyyppinen, niin on siis hyvin tämmöinen henkilöautomainen, jopa niin kuin tietyllä tavalla urheiluautomainen, kun istutaan todella jalat tosi suorassa. Eihän tietenkään ikinä saa täysin suorassa olla, jokainenhan sen tietää, että jos
painaa jarrua pohjaa ja sulla on jalka ihan suorassa ja sitten tuleekin se törmäys, niin tiedät mitä käy sitten jalalle ja polvelle, kun se ei jousta välttämättä sinne oikeaan suuntaan, vaan väärään suuntaan. Pelkkä ajatuskin saa kyllä kylmät väreet kulkemaan selkäpiissä. Mutta juu, XC40 tässä business-olomuodossaan niin on kyllä todella hauska laite. Tässä on vielä hauska punainen väri ja valkoinen katto ja valkoiset vanteet. Näyttää tosi kivalta kuvassa. Ja tästä toki tee sitten vielä ihan normikoja jo myöskin, mutta tämä 3060 on vaan saanut niin positiivisen vastaanoton, varsinkin Facebookin puolella, YouTubessa. Se on sitten vähän eri asia. Siellä on jonkun verran jengi niin sanottu säännöstelyn jaloillaan, joka on aina niin kuin asiakkaan oikeus ja mun mielestä ehkä velvollisuus. Jos ei tykkää, niin ei muuta kuin unsubscribe. On taas vaikeita englantilaisia sanoja, mutta siis tilaus pois. Eli sieltä on muun muassa nyt edellisen 360, ja oliko se nyt sitten Mazda MX-5 laitoin, niin sen yleensä videot, nyt mitä ne tässä viime aikoina on päivittynyt kahden televisioon, niin on niin kerännyt lisää tilaajia. Siellä on lähtenyt, -3 on lähtenyt sitä tilaajia pois. Näin, se on hyvä kannanotto. Ja pistää tekijä miettimään, että onko se järkevää. Mutta sitten taas toisaalta vasen puolella niin on tullut positiivista kommenttia. Toisaalta vasen puolella niin katsojamäärät on kyllä vaatimattomia kuin YouTuben puolella. Mutta että molemmissa kanavissa tässä nyt pyritään aktivoitumaan. YouTubessa aktivoituminen tapahtuu kesällä, heinäkuun alussa tai alkupuolella 2019. Ja tavoitteena oli nyt ja on edelleen YouTuben puolella rakentaa Kara-television kanavaa niin, että siellä olisi 5000 tilaajaa tämän vuoden 2019 loppuun mennessä. Ja sitten vuoden 2020 tavoite olisi nostaa se tilaajamäärä 10 000. Toki vielä mielellään paljon enemmänkin, mutta se olisi se minimitavoite. Ja 5000 kun tulee täyteen, niin mä arvoin sitten tilaajien kesken palkinnon. Ja mä oon tässä useammassa videossa kysellyt, että onko ehdotuksia, toiveita ja näin. Aina kännykät tai niin kuin tablet saattaa tulla tosi tarpeeseen, mutta sitten on myös tullut sitä, että jonnekin radalle rata-ajot, niin kuin on jossain videossa selittänyt, niin on haaste siitä, että vakuutukset ei välttämättä ole voimassa, niin sitten jos se käy jotain, niin sitten mä oon pulassa sen homman kanssa. Niin täytyy sitä nyt pohtia. Mutta joka tapauksessa 360-kuvalla niin on kiva katsella näitä autoja, kun ajelee ja näkee joka suuntaan. Ja tässä näkee nyt sitten 360-kuvassa, niin hienosti tämän ohjaamon ilme on mun mielestä tosi onnistunut tässä, ja mä tykkään tästä niin kuin asettelusta, ja tässä on niin kuin palikat kohdillaan. Täällä viihtyy mielikseen. Tähän bisnesvarusteluun ei kuulu sitä parempaa istuinta. Tämä niin sanottu perusistuin on kyllä parempi vaikka verrattuna edessä, kun menee tuommoinen Chris Banglin suunnittelema kolmesarjalainen bemari, niin siinä se noissa bemareissa ja monissa muissa kolmesarjoissa niin se perusistuin on tosi lattara. Ei kannata tukea. Tämä Volvo-istuin on ihan asiallinen, mutta itse kaipaisin sitä reisituen pidennysosaa, joka tulee sitten siinä paremmassa istuimessa. Mutta se ei kuulu tähän näin. Ja ajoasennus sinällänsä on niinku hyvä. Ja tosiaan niin mä pikkusen lähemmäksi kyllä pistäisin itteni, mutta tämä jalka ja sen paineet on noin tässä estona, niin sitä kautta niin joudun pitää vähän taimpana, että jalka ei ole niin koukussa. Tilat on ihan hyvät 4 aikuiselle. Takana mahtuu hyvin 2 aikuista istumaan, jopa 3 tarvittaessa, mutta vähän kapeaksi toi tila jo käy. Et siellä ehkä tulee enemmän se niin kun tilan tunne sitten just siihen XC60. Ja ulkonäöllisesti mun mielestä XC40 on jopa niin kuin hauskemman näköinen kuin XC60. XC60 on kumminkin ehkä vähän sellainen niin kuin tavallaan konservatiivisempi. Tässä on jotain nuorekkuutta kivaa ja varsinkin tällaisena tämä versio on niin tosi onnistunut, hauskan näköinen. Ajotuntumaltaan niin tämä on erinomaista työtä Volvolta, mutta sanotaan näin, että nyt kun tässä on niin kuin ihan hiljattainkin tullut ajettua vähän tunnokkaampiakin autoja, niin tämä ei ole sillä tavalla niin kuin ajettavuuden puolesta mikään, miten mä sanoisin, niin kuin varmaan omassa luokassaan ihan kärkituotteita, mutta sitten kun mennään niin kuin toiseen luokkaan, jos on hyvät ominaisuudet, enkä puhu kalliimmista autoista, vaan selkeästi aloimmasta autosta kuin tämä, niin huomaa, että just ohjauksessa niin ei ole niin hyvä tuntuma. Ja se on ehkä vähän turhan kevyeksi mulle tehostettu toisaalta. Se tarjoaa kumminkin tuntumaa ja tämän kanssa on niin kuin ihan kiva ajella ja sitä ei niin kuin sillä tavalla huomaa sitä niin kuin lievää tunnottomuutta tämmöisen arkea, jossa tähän tottuu äkkiä. Se on vähän niin kuin semmoinen,
käyttää tasolla on sellaisia, että tämä tuntuu tosi kivalta ja helpolta ja mukavalta. Mutta sitten testaajana, kun testaa monia ja pääsee sitten eri autoista hyppäämään, niin huomaa niitä tiettyjä niin kuin eroavaisuuksia ja ehkä niin kuin omassa mittaristossa, niin ehkä silleen niin kuin, ei voi sanoa puutteita, mutta verrattuna johonkin parempaan, niin huomaa, että ei ole ihan sillä tasolla. Mutta hyvähän tämä silti on. Ja toi 163 heppainen turbokone, bensaturbo, liikuttaa tätä kyllä erinomaisen hyvää. Tässä on 8-portainen automaattivaihteisto, toimii hienosti suurimman osa aikaa. Joitakin sellaisia tilanteita, niin kuin risteysalueen tilanteita ja vastaavia, niin vähän äkkiväärä. Että jotenkin niin kuin, ehkä mun mielestä semmoista niin kuin ohjelmoinnin ruuvaista kaipaisi ehkä toi vaihteisto tai moottorin kanssa. Tai sitten siinä on se, että tällä on ajettu tosi rajusti ennen meikäläistä. Ja kun tämmöistä nykyaikaista automaattilaatikot on oppivia, niin nyt se oppimisprosessi tämän muun ajotyylin kanssa niin on vielä niin kuin aika pahasti kesken ja näin ollen, niin ei ole ihan silleen niin kuin se smootheimmat noi vaihdot, sanotaanko näin, että niissä kaipaisin vähän sellaista niin kuin pehmeyttä lisää. Mut joo, kyllä erittäin kiva auto, kivan näköinen ja rento, mukava matkakumppani ja aika asialliset tilat. Että ei ole ihme, että tämä XC40 on niin kuin myyty aika horsmana. Näitä on mennyt kyllä kaupaksi ja tämä bisnespaketti sitten niin kuin tästä autosta 46 tonnia, niin jos vertaa kilpailijakenttää ja miettii sitä, niin mun mielestä se on ihan niin kuin linjassa ja jopa voi saada niin kuin, vähän niin kuin verrattuna tiettyihin kilpailijamerkkeihin premium-genressä niin edullisemminkin tämän auton kuin jotkut muut. Mut hyvä fiilis tässä on ollut tämän kanssa ajaa ja tosi mielellään tätä ajaa ja on sellainen auto kyllä, että ehdottomasti voisin itse ajaa ja tykkäisin ajaa tällaisella autolla, että kyllä tämä XC40 edelleen puree niin kuin silloin 2018 keväällä. Semmoinen 360 video ja sisältö tästä XC40 T3 business varustellusta Volvosta ja lisää Karan sisältöjä ja koeajoja löytyy runsaasti YouTube-kanavalta. Sinne tulee kaikkea niin kuin tiiviimmin tahtiin materiaalia. Toki tietysti päivittelen niitä myös saitille osoitteeseen www.kaaratv.com ja sinne tarkoitus sitten vähän tekstimateriaalia tulevaisuudessa myöskin rakentaa, joka sitten ehkä osaa niin kuin Kaara TV-katsoja kiinnostaa. Ja Facebookiin myöskin tulee sitten omia materiaaleja ja kannattaa myös sitä Facebookia seurata ja ottaa sen niin kuin seurantaan. Jes, palataan ja pistä hei Kaara Television YouTube-kanavan tilaukseen, jos dikkaat näistä meikäläisen autojutuista. Palataan asiaan. Moro.